Joo. Eli pitkästä aikaa mä en oo tehnyt vähän aikaa mitään YouTube-videoa tai dokumenttia, koska no rehellisesti mulla on vaan tekosyyt. Kyllä mä olis voinut tehdä, mutta mä olin vähän laiska. Mut joo, mä oon tehnyt siis, tai miten mä oon tehnyt, niin mä oon vähän treidannut samalla. Mä muutin Espanjaan mun perheen kanssa. Niin nyt me ollaan täällä kesäkuuhun saakka ja sille. Mä oon vähän kertoa, tiiäks, mikä mun niinku statsit on nyt nää viimeiset 3 kuukautta, kun mä oon treidannut. Ja miten mulla on mennyt, niin kun mä oon hypännyt live. Ja miten niinku, missä mä oon kehittynyt, missä mä oon tehnyt progressia, missä mä en oo tehnyt progressia paljon. Ja vähän mitkä muut tavoitteet on. Eli mä backtestasin joskus elokuussa, noin puolitoista kuukautta. Tein joku noin 400 backtestia. Ja sitten mä hyppäsin liveä ja vähän backtestasin siinä samalla. Mutta mä hyppäsin liveä joskus syyskuun puolesvälissä samalla. Ja se juttu on se, kun sä hyppäät liveä, se on ihan erilainen kuin backtestaminen. Koska sun tunteet on mukana. Ja se vaikuttaa sun päätöksiin niin paljon. Niin mä hyppäsin live. Mä treidasin joku 3 viikkoa. Mä menin suoraan drawndowniin ihan vitusti. Tai vähän liikaakin, koska mä en yhtään treidannut niin kuin mä treidasin backtestauksessa. Niin mä menin oliko se joku 8 R. No okei, se on paha drawdown. Mä pidin itteni kuitenkin silleen vastuus. Ja mä otin mun tunteet, tai siis kontrolloin mun tunteet ja kontrolloin itteni. Mut mä niinku joudun 8 R, tiiäks, niinku drawdown, eli 8 R meinaa 1 R mennä 1 riski. Niin jos sun riski on 1%, niin mä olin niinku 8%, tiiäks, drawdownissa. Niin mä olin silleen, okei, miten vittu tää on mahdollista. Mä backtestasin, mä olin profitable ja kaikkea, mut sitten livessä mä oon yhtäkkiä -8 R ja sitten mä katon mun treidin, miksi mä hävisin, niin yksi iso syy oli se, että mä en vaan treidannut niinku backtestauksessa. Se on se, tiiäks, musta tuntuu, jos sä hyppäät backtestauksessa live, kaikki pitää vähän niinku koketoida, että sä vähän niinku meet drawdowniin tai vähän niinku feilaat siinä ja sit sä opit ja sit sä vaan niinku menet ylöspäin siitä. Mut yksi vitun tärkeä juttu on se, mitä mun pitää kertoa teille, te jotka treidaatte. Niin jos sulla on semmonen tragedia, joka toimii ja backtestauksessa on niinku profitable, älä vittu vaiha sitä. Mä sanon sulle, älä vaiha sitä. Älä vaiha sitä. Koska se toimii se tragedia. Miksi se ei toiminut oli sun takia. Niin se oli mun takia, miksi mä joudun drawdowniin. Eikä sen takia, että se tragedia ei toiminut vaan. Se oli mun takia. Ja sitten tää on vitsi nätti vaan täällä. Nousee aurinko. Kello on joku 8. Mut joo kuitenkin. Niin se oli mun takia, miksi mä joudun drawdowniin. Ja mä sit hiffasin se. Eikä se ollut tragedian takia. Ja mitä yleensä ihmiset tekee tossa tilanteessa on silleen, että ne hyppää tragediaa. Ja sit ne ei masteraa mitään. Eli ne ei oo missään hyvä. Missään tragediassa hyvä. Ja sitten ne joutuu tähän loopiin. Että sä koko ajan menet tragediasta, hyppää tragediaa. Ja toisen loopi, mihin tai toisen loopi, jos sä joudut siihen kiinni, se menee pari vuotta niin kun sä edes onnistut treidaamisessa. Mut joo, kuitenkin mä joudun drawdowniin. Mä olin silleen, mitä vittu. Mä olin silleen, okei. Ja se oli aika tough. Silleen, vähän tuntui silleen, pitäisikö luovuttaa, pitäisikö vaan hyppäänkö tässä tragediaa. Mut mä olin silleen, ei. Tää toimii. Backtestaamista tää toimii, mun pitää nyt vaan mennä silleen katsoa mitä mä teen väärin. Ja yksi iso syy, miksi mä treidasin väärin, oli just silleen, koska mä en treenannut samalla tavalla kuin backtestaamisessa. Wow. Niin sen takia mä kusin. Ja of course sä kusit, jos sä treenat niinku silleen. Ja mä olin vaan tiiäks koko ajan korjaa mun virheet. Ja mä koko ajan opin. Mä olin ihan vittu säilimätön siinä. Et mä käsikirjoitin joka päivä. Mä leikin joka päivä käsikirjoitin. Ja sit mä aloin treilaa lisää. Ja se oli muuten, se oli feikkiraha. Tai siis ei ollut aitoa rahaa.
niin mä aloin vaan sit backtesta, treidata lisää live. Ja sitten, kun mä korjasin mun ongelman, korjasin mun virheet, niin mä pääsin oikeastaan johonkin 4 R. 4 R suunnilleen. Mä otin tuon Natural Gas trade, se oli joku 5-4 R. Ja sitten mä otin joku pari muut tradea, mä en enää muista, siitä on joku pari kuukautta aikaa. Niin sitten mä pääsin takas niinku ylös 4 R, jossa oli hyvä fiilis, legit. Ja mä olin silleen, musta tuntuu, mä voin mennä tradeaan oikea raha. Musta tuntuu, mä voin mennä nostaa aika proffana. Ja sit mä meninkin. Sitten oli syyskuu. Eli elokuun alus oli drawdown. Ja sit mä olin vihreällä joku 3 R. Eli mä sain itteni pois drawdownista. Niin sit mä olin joku 3 R ylhäällä. Elokuu 3-5 R, mä muistan oikein. Sitten syyskuu. Se oli rankka. Se oli rankka. Syyskuu, lokakuu. Joo, eli syyskuun jälkeen. Syyskuun mä olin vihreä, eikä mä joudun pahat drawdowniin. Sitten lokakuussa mä olin vähän silleen ahne, mä olin silleen, okei, mä nyt oli syyskuu oikeastaan vihreä. Joten nyt lokakuu, kun mä korjasin mun ongelmat ja muut, niin lokakuu mä menen nyt treidaan ja mä nostaa eka haaste. Mut yksi juttu mitä mä tein, mä olin vähän passiivinen, mä menin nyt suoraan 100k, vaan mä otin 5k, koska mä mietin sitä riskejä. Mä en oo vielä valmiin ottaa mitään 500 € riskiä, vaan mennään 130 €. Mä otin 30 € riski, mä ostin 5k haaste, find the next. Ja sit kun mä olin treidaa siinä, niin mä olin silleen vähän silleen pikkusen ylimennyt, että okei, mä oon valmis, mä todistin itteni, että tää toimii ja silleen. Ja sit mä menin taas drawdowniin. Ja nyt oli vielä rankki, mä menin joku 12 R drawdown. Ja mä olin silleen, mitä vittu tässäkin tapahtuu taas. Musta tuntuu, mä niinku treidaan silleen hyviä tälleen. No se hauska juttu se, että nyt kun mä menin sinne taaksepäin, mä treidasin paskasti taas. Ja se juttu on se, tiiäks. Tää on vähän erilainen. Mä en treidannut paskasti, koska mä en hallinnut itteeni tai mun tunteita. Mä treidasin paskasti, koska mulla ei ollut mitään setuppeja, tiiäks. Ja toi oli yksi isommin syys, joka niinku sai mut niin, siis vitusti, mun treidaaminen niinku räjähti ylöspäin. Tiiäks, mä en treidannut setuppeja, eli mitä mä tein, mitä mä huomasin, oli silleen, mun treidit oli vähän random. Välillä mä treidasin niinku, mä huomasin, että eniten progressia, missä mä sain, oli se, kun tuli pullback. Ja sit mä menin, otin trendin kanssa ja mä menin, tiiäks, ylöspäin tai alaspäin. Tai kuitenkin se, mä treidasin trendin kanssa pullback setupia. Siinä mä sain eniten progressia. Mut se syy, miksi mä joudun drawdowniin, oli koska mä en treenannut sillä. Mä treidasin jotain ihan random setupia. Tai en mä treenasin Bloody Monday. Mä treidasin itse random setupia. Tai setuppeja, ei se setup. Välillä mä otin treidin ylhäältä, välillä mä otin treidin alhaalta, välillä mä yritin ennustaa trendin, välillä mä olin niinku ihan joka paikassa, tiiäks. Mä en tehnyt yhtä samaa, tiiäks, toistoa, joka sai mulle tuloksia. Mä treenasin ihan tyhmästi. Eli periaatteessa mulla ei ollut setuppeja. Ja jos sulla ei ole setuppeja ja sä treidaat, tai nainen, tai mä en tiedä vittu, nykyään on niin paljon sukupuolen rooleja, se voit olla vaikka helikopteri, jos sä et treidaa setupeilla, niin sä tulet vähän kusettiaksi, sä tulet vähän kärsiä. Tai sun treenaminen tulee kärsiä. Eli mä suosittelen oikeus settiä nuo setupit, mitä backtestaamisessa, mitä semmosia, tai setup periaatteessa meinaa sitä, että mitä toistoja sun pitää koko ajan tehdä, että sä saat sen saman tuloksen. Tai sulla on koko ajan niinku, miten sä sanois, sulla on koko ajan samat säännöt, minkä takia sä menet tradeen, missä menet tradeen, ja sä toistat sitä koko ajan. Eli nyt mulla on niinku about 3 setupia, mitä mä treidaan, ja ne on antanut mulle jo hyviä tuloksia, tiiäks. Mulla on pullback setup, mulla on momentti setup, mulla on ennustamistrendi setup. Mä en treida mitään muuta, se on siinä. No 3 riittää, ne riittää, mä voin tehdä tarpeeksi. Eli miten ne niinku noi
setupit mennään on vaan niinku, vähän niinku strategiaa, että milloin sä menet tradeen, milloin sä menet tradeen ja sulla on vähän niinku tietyt säännöt, milloin sä menet tradeen. Eikä se ole silleen, että sä menet jokaisesta. Että heti kun sä näet joku demand leveli tai supply leveli, niin sit sä menet suoraan. Ei, vaan tiiäks, sulla on tietyt säännöt, missä kohtaa sä menet ja milloin sä menet. Niin nyt pullbackissa mä menen vaan tradeen, jos mulla on pullback, eli jos sanotaan hinta menee, sanotaan vaikka uptrend, daily time frame. Jos se eka pitää tehdä tiiäks 2 high low, ja sit kun se tekee pullbackin, eli mä sanoisin, että on vastavoimaliikkeeksi vähän niinku, eli mikä se on joku, on impulsiivinen liike ja sit on, mä sanon suomeksi se vastavoimaliike, joku tollanen. Ja sit kun se menee alas, niin sit mä menen tradeen. Ja toi on mun yksi setup. Mut siinä tietenkin pitää olla hyvä DV, eli ei saa olla vaan silleen mä veen, koska se on uptrend tai jotain muuta. Siinä on säännöt. Ja sit toinen setup on momentti setup. Eli periaatteessa mulla on isompi higher time frame. Ja jos mulla on joku liike jonnekin tiettyyn suuntaan, niin mä menen niinku trendiin mukaan vähän niinku, se on vähän niinku periaatteessa myös pullback, koska lower time frame on pullback periaatteessa, mutta higher time frame on momenttitrendi. Mä menen sitä impulsiivista liiket, niinku mä raidaan sitä impulsiivista liikettä. Mä menen mukaan siihen impulsiiviseen liikkeeseen. Mut joo, setupit. Mä sanon niin, vittu se kehitti mun treidaamista oikeesti. Holy fuck man, mä sain oikeesti tuloksia. Niin mä joudun drawdowniin 12 R suunnilleen. Mä olin drawdownissa joku 3-4 viikkoa. Oikeastaan tää viime viikolla, viimeiset 2 viikkoa, niin mä pääsin drawdownista pois. Mä olin 12 R. Mä blow-uppasin yhden accountin. Mä ostin toisen accountin. Mä pääsin siitä eka läpi Phase 1. Ja mä meikä olisin päässyt Phase 2. Tai mä olin vähän unlucky. Toi slippage otti mut pois. Ja sit se oli break even. Mut kuitenkin. Mikä muisin sanoa? Niin mä olin 12 R drawdownissa. Ja mä pääsin pois siitä. Ja mä oon oikeesti kiitollinen. Mä oon vittu kiitollinen. Niin holy fuck mä näin. Ja miten mä niinku noin aikaisin jo pääsen silleen drawdownissa pois. Yleensä treenaajat. Tiedäks? Sä tiedät miten se menee. Ne treenaa 3-2 vuotta. Mut oikeesti ei siinä tarvis mennä niin kauan. Oikeesti. Mitä ne tekee? Ne bullshittaa 3-2 vuotta. Ne ei käsikirjoita, ne ei tee mitään. Ne tekee tuntuisia päätöksiä, niillä setupeja. Treenaa randomisti, ne hyppää strategia. Sä tiedät mitä ei tehdä. Ja sit kun sä tiedät mitä ei tehdä, sä tiedät mitä pitää tehdä. Mut joo, 12 R mä olin drawdownissa ja mä olin silleen, ai vittu tää on rankkaa. Sitten mä hiffasin, enää mulla ei ole setupeja. Ja sit mä treenasin setupille ja mä sain mun tuloksen puhuu mun puolesta. Nyt mä oon niinku, yhden R johon. Mä otin äsken DAO-trade ja mä otin ton Palladium-trade. Niissä ei vielä hirveästi. Ne on niinku ylhäällä 0.5 R. Ja niin sit toinen juttu, mitä mä opin, on myös korrelaatiotrade. Ei kannata hirveästi ottaa korrelaatiotradeja, koska pitää aina miettiä se pahempi puoli. Jos mulla on 2 korrelaatiotradea ja sit sanotaan 1 feilaa, siinä on iso chance, että toinenkin feilaa ja sä tuut menee nopeammin drawdown. Joten mä en suosittele sitä kautta. Mutta kuitenkin mä oon paljon oppinut, mä oon oppinut ihan vitusti tähän alkaan. Ja se syy miksi mä oon oppinut on vaan käsikirjoittaminen ja silleen heijastuminen, että mitä mä tein väärin ja miten mä olisin tehdä oikein. Ja välillä mä vaan käsikirjoitan joku tunnin legit. Mä vaan katon mitä vittu mä tein väärin. Mä vaan katon, koska toi on yksi tärkeimmä feedback meille tradeille. On yksi tärkeimmästä jutusta. Mut joo kuitenkin. Mitkä mun goolit tiedäks nyt nää seuraava kuukautta? Eli mä oon periaatteessa, sanotaan näin päin. Syyskuu mä olin profitable. Lokakuu mä olin miinuksella. Joku 6-7 R. Eka mä menin drawdowniin -12 R. Sitten mä menin 7 R. Ja sitten nyt tää kuukausi mä oon ylhäällä joku 6-7 R. Mut mä kuitenkin tykkään laskea silleen, mikä mun totaali R-määrä on, niin nyt se on niinku 1. Eli drawdownin jälkeen mä oon joku 1 R niinku ylhäällä. Ja se on kaikki mitä mä tarvin ainakin nyt. Mä yritän vaan selviä. Ja mä tuun selviä. Ja mä tuun kasvaa enemmän. Mut mikä mun suunnitelmat nyt?
on tää kuukaus, mä oon ylhäällä 6 R, niin mun goal on päässä, jos mä oon nyt ylhäällä 6 R, mun goal on päässä vähän korkeammalle, joku 8-9 R tää kuukaus. Niin jos mä pääsen siihen, se meinaa, että mun totaali R määrä on about joku 4-5 R 3 kuukauden aikana. 6 R ehkä. Ja mä oon vitu kiitollinen sitä ja mä aloitin vastiakseen. Ei edes kauan aikaa sit ja tämmöiset tulokset, niin mä sanon. Treenaaminen on hyvin simppeli, tiedätkö, että ei siinä pidä mennä niin kauan. Tekninen analyysi, ei siinä pidä mennä niin kauan. Mä sanon, ehkä siinä menee joku, jos sä haluat oikeesti masteraa se nopeasti. Mä sanon 4 kuukautta, 3 kuukautta. Jos sä oikeesti keskityt, niin ei sun hirveästi tarvi oppia näin siitä legit. Sit se on vaan legit sinä ihminen. Ja jos sä pystyt heti niinku, tiedäks, executtaa se strategian, niin se on kaikki mitä sä tarvitset. Tai sit sulla on niinku, sulla on sun strategia ja ainoa syy miksi se strategia ei toimi on sinä. Ja sit kun sä pystyt executtaa sen strategian, niin sit sillä ei enää mitään syyt miksi se strategia ei toimisi, tiedäks. Ja siinä ei mene kauan aikaa, tiedäks, jos sä opit se strategian 4-3 kuukautta ja sitten sä vaan suskii, että toimiiko se strategia. Se voi mennä 2 kuukautta tai 1 viikko, tai sitten se voi mennä enemmän joku 2 vuotta. Siis se voi kestää niin kauan kuin sä vaan haluat. Se vaan riippuu siitä, pystyykö sä itse executtaa se ja seuraa sun sääntöjä, se on siinä. Mutta joo, mitä muuta sanoin vielä se, että joo, ei siinä pidä mennä oikeasti kauan aikaa treenaamisessa. Ei pidä. Sun pitää vaan heijastaa ja katsoa sun virheet. Ja mulla oli vähän erilaisia ongelmia. Mulla ei ollut välttämättä, että mä en pystynyt hallita itteeni, vaan se oli enemmän se, että mä treidasin tyhmästi ja mä treidasin joka puolella. Eikö sekin voit katsoa silleen, että mä en ollut niin kärsivällinen, niin eikö sekin vaikuttaa, mutta kuitenkin mä oon nyt kehittynyt paljon. Ja mä oon kiitollinen siitä, Mut niin mikä on mun goolit seuraavat 3 kuukautta tai koko joku puoli vuotta, on se, että mä oon ollut vähän passiivi-aggressiivinen vielä, eli se meinaa silleen, että mä en aio vielä skeilaa, koska mä haen sitä consistency, eli sitä, että mä pystyn olla profitable joka kuukausi, ei se joka kuukausi, vaan joka 3 kuukausi pystyn olla profitable. Ja sitten kun mä oon saavuttanut sen, että sanotaan vaikka tää on profitable, niin mä ollaan vähän aggressiivisempi mun skeilaamisessa. Eli nyt, mikä riski mä otan Profirm haasteissa, on 0,5%-1% riski. Ihan vaan sen takia, koska mä vaan lasken nyt mun R. Mä lasken mun prosenttigein, mä lasken mun R, eli paljon R mä saan joka kuukausi. Se on mun tärkein niinku statsit. KPIs. Niin mä lasken nyt vaan niitä. Ja silleen. Ja heti sanotaan, jos niinku tää kuukausi mä oon profitable, tai sanotaan tää kuukausi mä oon saanut vielä joku 3-4 R mun ainoa goal. Niin sitten mä voin antaa itselleni niin vähän niinku race. Mä voin alkaa skeilaa vähän aggressiivisemmin, eli haasteissa mä otan 1,5% riski tai 1% riski ja mä oon ollut vähän aggressiivisempi. Ja sanotaan, jos mä oon vielä tän koko loppuvuoden silleen, mun menee hyvin mun, sanotaan mun ensi kuun goal paljon R, mä yritän saada vaan 2. Ja se on, joku kuukausi on vaan 2 R, mutta nyt tää kuukausi vähän enemmän, koska mä oon ollut downdownissa, niin mä yritän pikkusen päästä korkeammalle. Mutta se on silti ihan sairas kuukausi, vaikka tää pysyisi tälleen. Niin kuitenkin mä oon passiivi-aggressiivinen, meinaan sitä, että heti kun mä oon todistanut itteni 3-4 kuukautta, että joo mä oon profitable ja silleen mulla on mennyt hyvin, mä voin alkaa olla paljon vitu. Jo heti kun mä oon joku 4 kuukautta profitable, mä oon ollut vitu aggressiivinen mun haasteissa. Mä oon ollut vitu aggressiivinen 2% riski ja sitten 1,5% riski peistyy tai 1% riski. Mut mä tuun myös blowapaa paljon akkaanteja. Mut mä tuun myös onnistua paljon akkaanteja. Joo. Mut joo, toi on niinku se mun passiivi aggressiivinen nyt skeilaaminen. Eli jos ei vie se aika, mä en vie skeilaa aggressiivisesti, pian se sama riski, 1% riski.
haasteeseen. En yritä rushaa laskemaan mun RI. Mut sit kun on mun aika, mä oon todistanut itselleni. Sitten mä aloin olla aggressiivinen. Mä suosittelen myös teiltäkin sit, että olette todistanut itsellesi, että olette consistent joku 3-2 kuukautta, 4 kuukautta suunnilleen. Kannata liikaa. Niin sit alkaa vittu aggressiivisia vaan haasteissa ja silleen profirmissa ja ne haluu sun rahat. Niitä ei kiinnosta silleen. Tai sanotaan näinpä, ne haluu sun rahat, ne tekee rahaa, jos sä feilaat. Joten älä käytä liikaa aikaa tehdä niin haasteissa. Yritä vaan päässä mahdollisimman nopein. Niin 2% riski ekas, phase 1. Ja kannattaa yleensä ottaa 2 step, koska siinä on parhaimmat säännöt, kun sulla on se accounti. Niin. On vaan aggressiivinen silleen alus. 2% riskissä, kun sä oot todistanut itsellesi vähän, että sä oot jo profitable. Ja 2% riski ja sitten phase 1, 1,5% riski tai 1% riski. Ja yritän vaan tehdä silleen, että se kestää mahdollisimman vähän noin haasteet, koska niissä ei kannata olla liian kauan. Mut joo, niin toi on mun goal, toi on mun strategia. Passiivi ja aggressiivinen, kun on aika, niin mä aggressiivisesti skeilaan. Ja sit kun mä aloin tuntua silleen, että vittu, nyt on vähän liian iso riski, sanotaan mun riski joku 2 tonnia. Mä en oikein tottunut 2 tonnia, se tuntuu vähän epämukavalta. Okei, sit mä voin ottaa vähän pakkia. Ja mä treidaan sillä riskille siihen verran, kun mä tunnen vähän mukavuutta siitä, että se on vähän niinku mun mukavuusalue siitä. Ja sanotaan 2 tonnia mun riski, epämukavuutta, treidaan 2 kuukautta. Sit kun se on mukavuusalueella se riski, ei tunnu niin pahalta enää. Mä nostan mun riskiä heti. Ja mä vaan nostan mun riskiä proformer. Mut kuitenkin. Ja tiiäks, treidaminen ei myöskään, mitä mä haluaisin sanoa, on se, että treidaminen vie yhtä aikaa melkein. Joten mikä mun toinen plääni on oppia uusi tragedia. Ja se on osakestrategia, se on momenttitrade ja siinä on 1-2 setupia. Ja siinä mä en pysty treidaamaan sillä osakestrategialla mä en pysty treidaamaan niinku profirmis. Mut se on niinku vähän niinku long term tragedia, tosi long term. Eli jos sä katsot esim. Kullamäki, eli Kullamäki on yksi swing trader ja yksi maailman parhaimmista swing tradeista. Tää on ruotsalainen, mun naapurimaa. Niin tää sai treidattua, tai siis tää treidasi 5 tonnissa 100 miljoonaa euroa. Ihan vittu sairas. Ja sit on myös muitkin top treidaajia. Niin kun nää on oikeet treidaajia, nää on vittu oikeet treidaajia. Näillä ei oo mitään vittu kurssia tai mitään, nää vaan treidaa teeks omin rahoilla. On yksi Mark Minervini. Tääkin treidaa momenttitrade ja osaketreidaamisen. Niin kannattaa katsoa, miten nämä parhaimmat tekee. Ja mä aion 100% tehdä siis. Ja tuo osakestrategia on ihan sairas. Se ei ole mikään holy grail tietenkään, sun pitää tehdä duunia sitä eteen, että sä opit se strategia ja muut. Mutta, oh my god, mä oon hiffannut sen, että kaikki, jotka treidaa osakestrategia, ne on oikeasti treidaajia. Tiedätkö, ne oikeasti treidaa. Ne ei yleensä myy kurssia, koska ne tekee ihan vittu hyviä osaketreidaamisessa. Tai jotkut myy tietenkin. Ja en mä sano sitä, että se myy. Niin se on heti scammeri, ei vitus. Mut silleen tää vaan pistää sun eri näkökulmia. Kaikki, jotka treidaa osakestrategiaa, niin ne elää vaan niitä rahoja, tiedätkö? Koska ne tekee niin hyvin. Ja mä oon silleen kattonut, niin mennyt vähän syvemmin osakestrategiaa. Se osakestrategia, siis se momenttistrategia. Niin yleensä ne tekee vuodessa noin 100%. 50-100% niin profitia. Toi on vitusti. Toi on ihan vitusti, jos miettii silleen. Hedge fund tekee joku 15-20% vuodessa. Jos sä teet 100% vuodessa, mitä vittua ihan oikeesti. Ja uploadit mä sanon. Mut sille 50-100%. Ja mä oon nähnyt vielä hullumpi numero. Mä oon nähnyt joku tekee 200%. Mä oon nähnyt joku 300%. Mä oon silleen, mitä vittu, miten sä teet noin paljon? Niin mä katson vähän mitä parhaimmat tekee. Ja mä teen sitä. Noin simppeli. Niin nyt pikkuhiljaa kun tää mun strategia suplaa, niin mä alan masteraa sitä. Ja mulla on, tiedäks, joka päivä mä en enää opiskele niin paljon, koska mulla on hirveästi opittavaa. Mulla on enemmän vapaa-aikaa. Niin sit mä oon opiskella Kullamäkin tai Mark Minervinin niinku niitten osakestrategiaa ja mä alan treenaa niissä. Ja mä opiskelen niitä. Mutta se hauska juttu on se, että
Se on vähän vaikea strategia, ehkä vähän monimutkaisempi, niin mä annan itselleni joku 500-1000 tuntia ennen kuin mä pistän oikeastaan vaan rahaa siihen peliin. Eli 500-1000 tuntia. Mä eikä vaan harjoittele sitä strategiaa. Siinä on sekä tekninen että fundamental analyysi. Teknisessä analyysissä mä muistan Kullamäki sanoi silleen, että tekninen analyysi myös riittää, mutta jos sä haluat olla parempi edge, haluat saada paremman edge, niin fundamental analyysi vielä siihen mukaan, niin sit sulla on paljon vahvempi edge. Mut joo. Niin se on mun goal. Mulla alkaa armeija ensi vuonna kesällä. Fuck man. Mikä vekara kutsuu. Mut mä oon vaan joku puopot, mä yritän olla mahdollisimman opettajat, jos mä lähden vittu se. Mut joo, sitä ennen mä opettelen osakestrategiaa ja tälleen. Ja mä suosittelen myös teitkin, että silleen mulkin esim. On se supladimant-strategia, se on ihan vitsi tehokas. Mut se osakestrategia on vitusti tehokkaampi. Ja mä suosittelen silleen jokaista silleen treidaa osakestrategialla tai opetella osakestrategialla, koska kattokaa mitä vaan parhaimmat tekee, tiiäks. Ja sit se hullu juttu on se vielä. Esim. Se mun supladimant-strategia. Vai vitsi, tää on vähän pitkä video. Ja mulla on vaan sanottavaa, tiiäks. Semmosia juttuja, mikä oikeastaan ottaa myös teitkin. Niin toi supladimant-strategia, mikä mulla on. Mun goal, tai mitä mun mentor sanoi, on se, että noin 20-24 R vuodessa on kaikki mitä sä tarvit. Joka on vitsi hyvä. Tää on ihan tarpeeksi. Mut se hullu juttu on se, että se osakestrategia, mitä ne saavuttaa vuodessa suunnilleen, on noin 100 R. Mikä on vittun hullu? 100 R vuodessa? Oh my god. Tää on ihan hullu. Tää on räjähtämus. 100 R, oh my god. Se meinaa sitä, että jos sulla on 1% riski, teet 100%. Mut jos mulla on 1% riski mun supladimandissa, niin mä saan 20% vuodessa. Toi ero, 5-kertainen ero. Ihan hullu. Mä oon nähnyt vielä hulpia numeroita. Ja mä oon 100% opiskellut mut mä sanon, miten kannattaa kuitenkin niinku tehdä silleen, niin sä pystyt treidaamaan performance osakestrategiaa. Mut mitä mä suosittelen on silleen, että sit kun sä otat performance vähän rahaa, sanotaan joku 30, 40, 50 tonnia, sä pistät 50 tonnia tai 40 tonnia siihen osakestrategiaan ja annat vaan sen tiiäks, tekee se duuni tiiäks. Niin todella alkaa se tiiäks eksponentiaalinen nousee ja sit loppu on historiaa, eiks niin? Ja toi on mun vähän niinku plani, long term plania ja joku 5-10 vuotta. Se hauska juttu on se, että viimeiset, jos mä oon niinku sen 10 vuoden mark, tai tiiäks joka vuosi se summa suurenee ja se tulee koko ajan enemmän. Ja se on vaan ajaskin ennen kuin sä pääset noihin vittun isoihin numeroihin, milleihin ja kaikkiin. Mut mä sanon, tää treidaaminen peli ei oo koskaan siitä kyse paljon prosentteja sä välttämättä teet, vaan se riippuu siitä, mikä sun accountin, kuinka iso sun accountti on. Se on vaan siitä. Tää treenaaminen on vaan 2% peli. Ja silleen. Se on vaan tilistäkin. Jos sä teet 1%, sulla on millin tili, sä teet 10k. Jos sä teet 1%, kun sulla on 1000 € tili, sä teet 10 €. Ja se juttu on se, että sä voit olla vittu hyvää treidaaja, mutta se summan määrä voi olla vittu iso ero. Se on vaan tiliski. Mut joo, mä suosittelen, että etkin opittelee sit osakestrategiaa, kun on se oikea hetki, tiiäks. Mä sanon, ihan sairastrategia oikeesti. Tää on niinku se, missä teet oikeet isoja tuloksia. Performance, sä teet ehkä 30, 40, 50k kuukaudessa, 10k kuukaudessa. Mut se osakestrategia, se pistää sut next level. Sä voit päästä, ei sillä edes ole limitti, missä voit päästä 50 milli, 100 milli. Ei sillä ole rajoja. Mut joo. Ja vielä yksi juttu, mitä mä haluaisin sanoa, on se, että mä aloittaa myös yrityksen, kun mä tuun armeijasta. Eli mun goal on eka opiskella osakestrategiaa ja silleen, sit kun mä oon opiskellut sen kunnon ja mä oon valmis, mä aloitan oikeastaan yrityksen. Ja mä suosittelen myös teitkin aloittaa yrityksen, jos teillä on aikaa tai jos te ootte nuoria, koska miksei. Ja
se on paras hetki nyt aloittaa, koska sulla ei ole mitään vastuuta. Tai jos sä oot nuori, sulla ei ole mitään vastuuta. Mulla ei ole mitään vastuuta melkein. Niin miksi mä en aloittaisi? Ei mulla ole perheet, ei mulla ole mitään, mitä pitää ruokia, ei mulla ole vuokraa, ei mitään. Tai no, mä asun mun äidillä. Niin mä suosittelen ottaa joku yritykseen, koska myös treenaaminen on paljon helpompaa. Ja niin, en mä tiedä, vaan kasvaa, tiedäks, henkilöä, tiedäks. Tehdään eri juttuja, siistejä juttuja. Tiedäks, ei sun tarvitse tehdä yrityskään koko loppuelämä, mutta silleen, kyllä mä kelasin tehdä ainakin joku parikymmentä vuotta. Ja jos sua kiinnostaa, mä en oo myymässä mitään treilauskurssia. Ja aina muuta mun piti sanoa vaan nopeasti se, että kun te opiskelette tässä osakestrategiaa, kenen mä suosittelen opiskelemaan, on Kullamägi. Mä en ole ihan varma, mitä se kirjoittaa, sakaa Kullamägi. Mä en ole ihan varma. Se löydät netissä. Ja se tekee semmosia twist-ryhmiä, ja se pystyy oppimaan sieltä ihan ilmatteeksi ja kaikkea tällaista. Ja sitten toinen on Mark Minivyni. Twitchissä kannattaa opiskella muuta. Twitchissä on paljon niinku tyyppejä, jotka treenaa tuossa tragediaa. Niin kannattaa mennä sinne opiskelemaan ja kaikkea. Mut joo, kuitenkin takas siihen yritysmaailmaan, niin mä kelasin tehdä yrityksen. Mut tärkeä juttu on se, että jos tekin aloitetaan yrityksen ja treidaatte vaikka samaan aikaan, mä suosittelen eka saamaan vähän niinku profitability. Profitability. Sun strategiassa ja saa consistent. Ja sitten aloittaa yrityksen myöhemmin. Et sit kun sulla sanotaan rutiinit valmiin, sulla on systeemit valmiin, eli systeemi meinaa silleen, että sä treilaat tähän aikaan, sä seuraat sun sääntöjä ja kaikkea. Sit sun ei tarvitse miettiä kahdesti, tiiäks. Treilaat joku 2 tuntia päivä. Loput sieltä vaikka yritykseen tai johonkin muuhun. En mä tiedä, auta ihmisiä, koska mun goal niin loppujen lopuksi, vaikka treenaaminen on vitun nätti niin ura ja kaikkea. Mä rakastan treenaamista ja kaikkea. Yksi huono juttu treenaamisessa on se, että sä et auta oikein ketään. Tiedätkö? Sä vaan otat rahaa marketista ja silleen sä otat vaan rahaa marketista, sä otat rahaa muiden taskuista, niin sanotusti. Niin mä haluaisin tehdä jotain muut jääks silleen samalla. Treenaaminen mä oon tehdä koko loppuelämää, sillä on mitään kysymyksiä, mutta mä kelasin vähän auttaa tiiäks maailmaa myös silleen jollakin määrin. Ja jos on kiinnostaa mikä yrityksen mä oon tehdä, niin mä kelasin tehdä vasta joku vuoden päästä armeijan jälkeen suunnilleen. Ja mikä yrityksen mä teen, mä en ole ihan varma vielä, mutta mä keräsin joku agency, joku palveluyritys. Mä haluan tehdä jotain vähän vaikeaa, tiiäks. Haastavaa. Mä tykkään haasteista. Mut joo, se on mitä mä aion tehdä. Mä en aio tehdä mitään treilauskurssia. En aio todellakaan tehdä. Tai en mä tiedä. Jos te haluatte, niin ehkä. Mut jos kukaan ei halua, niin sit mä en aio tehdä. En mä vaan halua, tiiäks. En mä tiedä. Niin, en mä tiedä. Mä aina vaan välytän sitten nää kaikki. Liikin mä sanon, että treenaamisessa sä et edes tarvii silleen, et sä tarvii hirveästi mitään kurssia. Ehkä yksi mentor riittää, mutta et sä tarvii mitään silleen kurssia. Jos pystyt tehdä kaikki itse melkein. Jos sä vaan otat oikeat stepit ja silleen. Niin mä sanon, että ei tarvii. Enkä mä aio sen takia oikein tehdä. Nää mitä mä sanon on kaikki mitä riittää. Liikit. Strategia. Execute strategia. Käsikirjoita. Se on ihan vitsi simpli. Mut joo, kuitenkin. Ei mulla oikeastaan mitään muuta. Mä sanon. Jos sulla on strategia ja sä treidaat, hae consistency. Kun sulla on consistency, mä suosittelen opiskella osakestrategiassa. Kun sä oot opiskellut osakestrategiaa ja sulla on rutiinisysteemit valmiin. Ja sulla on paljon vapaa-aikaa. Ja sä vaan ajaskin ennen kuin susta tulee se eksponenttinen nousu. Ei tee yritystä jotain. Mä suosittelen, auta jotenkin maailmaa. En mä tiedä, jollakin tavalla. En mä tiedä. Jollakin tavalla auta vaan maailmaa, tiiäks. Treenaaminen on vähän yksinäinen ura silleen, et sä silleen auta ketään. Niin, en mä tiedä. Auta maailmaa. Joo, ei mulla oikeastaan mitään muuta. Mä voisin vaan kertoa vähän muut suunnitelmia, mitä mulla on mennyt. Joo, mä oon Espanjassa. Joo, ei mulla oikeasti ole paljon mitään muuta. Mut kiitos kun katsot tän video. Ja niin, kiitos kun katsot tää video ja mä teen seuraava video. Jos sulla on jotain kommentteja, laita kommentteja. Jos sulla on jotain ehdotuksia mitä mä tekisin, niin kerro vaan. Kiitos.